ja urheiluutisista hyvää iltaa. Suomen jalkapallon A-maajoukkueen päävalmentajakuviot ovat varastaneet huomioon Skopjessa, jossa Jyrki Heliskosken miehistö valmistautuu huomiseen Makedonia-peliin. Pelaajat ovat kuitenkin ottaneet yllättävän tilanteen rauhallisesti. Pelaajien mukaan ensi kesän on pitkä aika, että Roy Hodgson ei ole vielä heidän ajatuksissaan. Osittain asia on vaikuttanut varmasti myös se, että nykyinen päävalmentaja Jyrki Heliskoski jatkaa Hodgsonin kakkosena, kuten alkuillassa selvisi Palloliiton puheenjohtajan Pekka Hämäläisen suulla. Pelaajat on vakuuttanut, että mielessä on ennen kaikkea nyt Makedonia-ottelu, mutta kieltämättä tänään keskipisteessä oli pelaaja nimeltä Peter Koptes, joka on pelannut vuoden nyt Hodgsonin alaisuudessa norjalaisessa Vikingissä. Ja Koptes ylisti tulevaa A-maajoukkueen luotsia perinteiseksi englantilaiseksi valmentajaksi, joka on kuitenkin imennyt vaikutteita tyylinsä Skandinaviasta. Koptes puhui pelkästään positiivisesti Hodgsonista. Englannissa Valioliigassa pelaava Arsenaali juhli rakenteella olevan 60 000 katsojan stadionin nousemista harjakorkeuteen. Arsenaalin uusi futispyhätti valmistuu Pohjois-Lontooseen kaudelle 2006-2007. Silloin Arsene Wengerin tykkimiehet jättävät legendaarisen Highburyn yli 100 vuoden yhteiselon jälkeen. Wenger vakuutti, että uudella stadionilla tulee olemaan yhtä hieno tunnelma kuin vanhalla, reilut 38 000 katsojaa vetävällä, nostalgiaa tihkuvalla Highburylla. They guarantee me they have taken all the precautions to have a quality pitch, because with the game we want to play will all be destroyed if we have no quality pitch, and that will be suicidal in my opinion, but we have a guarantee on that side. NHL ja kansainvälinen jääkiekkoliitto IIHF ovat päässeet sopimukseen Euroopan maiden jääkiekkoliittojen kanssa pelaajasiirroista. Kahden vuoden mittaisen paperin allekirjoitti eurooppalaisista kiekkomaista kaikki muut paitsi Venäjä. Sopimus takaa eurooppalaisseuroille tuntuvia taloudellisia etuja. Lisäksi kontrahti sinetöi NHL-tähtien osallistumisen Torinon olympialaisiin. Tuoreen sopimuksen myötä Euroopassa kiekkoilevilla pelaajilla on aikaa solmia NHL-sopimuksia ensi viikon keskiviikkoon asti. SM-liigasta uskotaan lähtevän taalajäille vielä useita pelaajia.